nyt 3-2, tää on vähän niinku lätkää jätkää. Siellä on. Aika keskellä. 89 minuuttia pelattu. HJK siirtyy 2-6 johtoon. Maalin tekijä 9. Berazzadik. Vielä yksi maali. Tää ei oo mitään oikeastaan. Äijien kiinni. Tästähän saisi aika hyvät kertojat. Näyttikö se lisää? Ottelulle ja kaudelle lisää aikaa vähintään 2 minuuttia. JJK kulmapotku. Tosipan kulmasta kulmapotku antamaan 7 Mikko Innonen. Tää tommonen ylähirren kautta saakin, vaikka menis keskään. Hurjat lukevat 3-6. Uran ensimmäinen Veikkausliigan maali numerolla 11, Petri Järvinen. On nää Topi. Näin on pelattu Veikkausliigakausi 2012 ja ne päättyvät HJK:n mestaruusjuhliin. Ottelu päättyy 3-6. Pitäis katsoa tuonne vähän. Mä menen tuosta tuosta reunasta, kyllä säkin sen verran tuot katsoa. Joo, mä lähden. Joo, kaikkea hyvää. Moi. Kiitoksia kaudesta 2012. JJK, annetaan joukkueellemme vielä isot aplodit.
Tule tonne! Hyvä yleisö, pelaajat, mennään vielä ottelun parhaimmistoon. Iltalehti haluaa vielä palkita viimeisen ottelun päätteeksi kolmen leijonan pelaajan. Ja tänään kolmen leijonan pelaajana palkitaan HJK:lta numero 7 Sebastian Malmström. Arvoisa yleisö, Veikkausliigakauden 2012 mestarit HJK. Veikkausliigan mitaleita ovat jakamassa Veikkausliigan puheenjohtaja Lasse Lehtinen ja Veikkaus Oy:n toimitusjohtaja Risto Nieminen. HJK mestarit kaudella 2012 ovat seuraavat pelaajat ja toimitsijat. 1. Ville Valleen. 2. Tuomas Kansikas. 3. Valtteri Moreen. 4. Antti Okkonen. 5. Rami Hakanpää. 6. Timi Lahti. 7. Sebastian Malmström. 8. Erfan Zeneli. 9. Berat Sadik. 11. Matias Lindström. 12. Sherif Asrat. 15. Akseli Pelvas. 16. Mika Väyrynen. 17. Nikolai Alho. 18. Juho Mäkelä. 20. Joel Pohjanpalo. 21. Mikko Sumusalo. 22. Joel Perobuu. 25. Sakari Mattila. 26. Demba Savic. 27. Sebastian Kolta. 28. Rasmus Schyll. 31. Robin Lott. Ja Toimisto 4. Joku sanoo, mitä yhden sanoo.
suoraan liittuma tapaa sun jätkässä! Oh, my God.
Vaan on petaa hyvää tehokas jalkapalloa. Se on kiva katsoa. Tämä on varmaan aika ainutlaatuinen tilaisuus parhaillaan tässä fanijoukon ympäröimänä. Matti! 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 Matti!